Noin, ja sitten iltassa tuo taas vaihteeksi. Kultahanhi, Grimmin veljesten satu, ja tää on vähän pitempi. Koitetaan vuorostaan tällä pelillä nyt sitten, että kuuluuko paremmin. Olipa kerran mies, jolla oli kolme poikaa. Kuopuksen nimi oli Tyhmyri. Häntä pilkattiin, halveksuttiin ja syrjittiin joka käänteessä. Eräänä päivänä vanhin poika halusi mennä metsään puunhakkuuseen. Äiti laittoi hänelle eväksi suklaakakun ja mehupullon. Metsässä poika tapasi vanhan harmaapartaisen ukon, joka pyysi: "Anna minulle kakku koristasi ja mehupullo, minulla on nälkä ja jano." Viisas poika vastasi: "Jos annan sinulle kakun ja mehun, niin minulle itselleni ei jää mitään. Mene matkoihisi." Eipä aikaakaan, kun pojan kirveen varresta irtosi terä ja se satutti häntä käsivarteen. Hän joutui lähtemään kesken päivän kotiin sitomaan kätensä. Seuraavaksi metsään lähti perheen keskimmäinen poika, ja hänellekin äiti antoi eväksi suklaakakun ja mehupullon. Myös hän tapasi matkalla harmaapartaisen ukon, joka pyysi kakkua ja mehua. Mutta tämäkään poika ei luopunut niistä, ja hän sai vuorostaan tuota rangaistuksen. Hän iski kirveellä jalkaansa, ja hänet jouduttiin kantamaan kotiin. Tyhmyrikin halusi lähteä metsään hakkamaan puita, mutta isä oli sitä mieltä, että ei hän ymmärtänyt työnteossa tuon taivaallista. Tyhmyri pyysi kuitenkin lupaa niin kauan, että isä antoi periksi. "No, mene sitten," sanoi isä. "Hainahan vahingosta viisastuu." Äiti antoi pojalle tuhkasta ja vedestä leipomansa kakun ja pullon hapanta simaa. Kun Tyhmyri tuli metsään, hän tapasi vanhan harmaapartaisen ukon, joka tervehti häntä ja sanoi: "Anna minulle pala kakkua ja kulaus juotava, minulla on nälkä ja jano." Ja siihen Tyhmyri vastasi: "Minulla on vain tuhkakakku ja hapanta simaa. Jos ne kelpaavat sinulle, niin istutaan syömään ja juomaan." Tyhmyri otti tuhkakakun korista, mutta se olikin herkullinen suklaakakku ja hapan sima oli makeata mehua. He söivät ja joivat, kun ne sukko virkkoi: "Minä tarjoan sinulle onnenpotkun, koska sinulla on hyvä sydän ja annat omastasi toisille. Kun kaadat tuon vanhan puun tuolla, löydät jotain," ja sen sanottuaan ukko hyvästeli pojan ja lähti. Tyhmyri rupesi hakkaamaan puuta, ja kun se kaatui, hän näki kannolla kultahöyhenisen hanhen. Hän otti sen sylinsä ja meni sen kanssa yöksi majataloon. Isännällä oli kolme tytärtä. He halusivat nyppiä itselleen kultaisen sulan hanhen selästä. Vanhin tarttui hanheen siivistä, kun Tyhmyri oli mennyt ulos. Tytön sormet jäivät hanheen kiinni. Kohta toinen tyttö tuli paikalle. Hän ehti tuskin koskea siskoonsa, kun hänkin jo juuttui kiinni. Viimein kolmas tyttö tuli, mutta toiset varoittivat häntä: "Älä vain koske meihin." Mutta tyttö ei ymmärtänyt, miksei hän saanut koskea siskoihinsa. Hänkin halusi mukaan, ja niin hän juuttui kiinni siskoihinsa. Tytöt joutuivat viettämään yön hanhen luona. Aamulla Tyhmyri otti hanhen kainalonsa ja lähti matkaan huomaamatta tyttöjä, jotka olivat jääneet kiinni hanheen ja toisiinsa. Pellolla tuli pappi vastaan. "Saisitte hävetä tytön hupsakat," huusi pappi. "Onko tuo nyt laita, että juoksette pellolla pojan perässä?" Pappi tarttui nuorimman tytön käteen vetäkseen hänet irti, mutta heti paikalla, kun hän koski tyttöön, hänkin jäi kiinni. Hetken päässä suntio tuli vastaan. Hän otti pappia hihasta ja kysyi: "Mihin pastorilla tuollainen kiire on?" "Eihän pastori vai unohda, että tänään ristiäiset." Ja niin saman tien jäi suntio pappiin kiinni. Kun koko konkkaronka tuli hetken aikaa jatkanut matkaansa, he näkivät kaksi miestä peltotöissä. Pappi pyysi heitä irrottamaan suntio ja hänet. Miehet ehtivät tuskin koskea pappia suntioon, kun hekin jo juuttuivat kiinni. Ja nyt heitä oli seitsemän Tyhmyriä hänen kultaisen hanhensa perässä. He tulivat kaupunkiin, jossa kuningas asui. Kuninkaan tytär oli niin totinen, ettei kukaan ollut vielä saanut häntä nauramaan. Ja siksi kuningas oli säätänyt lain, jonka mukaan se, joka saisi prinsessan nauramaan, pääsisi hänen kanssaan naimisiin. Ja sen kuultuaan Tyhmyri käveli hanhensa ja seuruensa kanssa kuninkaan tyttären luo. Kun prinsessa näki hanheen hassusti takertuneet seuralaiset, hän alkoi nauraa niin, ettei siitä ollut tulla loppua. Tyhmyri vaati prinsessaa puolisokseen, mutta vävyehdokas ei ollut kuninkaan mieleen. Kuningas esitti kaikenlaisia verukkeita. Hän sanoi, että Tyhmyrin oli ensin tuotava hänen luokseen mies, joka pystyi juomaan tyhjäksi kaikki kellarin viinipullot. Tyhmyrin mieleen tuli vanha harmaapartainen ukko ja hän meni takaisin paikalle, mistä oli löytänyt kultaisen hanhen. Kannolla istui myrtyneen näköinen mies. "Mikä hätänä?" kysyi Tyhmyri. Mies vastasi: "Minulla on valtava jono, mutta en pysty sammuttamaan sitä."
En kestä kylmää vettä. Join tyhjäksi viinitynnyrin, mutta mitä apua on pisarasta kuumalla kiukaan kivellä? Minä voin auttaa sinua, sanoi tyhmyri, otti miehen mukaan ja antoi hänen juoda kuninkaan viinikellarin tyhjäksi. Sitten tyhmyri vaati prinsessaa uudestaan puolisokseen. Kuningas ei kuitenkaan pystynyt sulattamaan sitä, että poika, jota kaikki sanoivat tyhmyriksi, menisi naimisiin hänen tyttärensä kanssa. Niinpä kuningas asetti uuden ehdon. Tyhmyrin pitäisi tuoda hänen luokseen mies, joka pystyisi syömään kokonaisen leipävuoren. Ja taas tyhmyri meni paikkaan, missä oli tavannut vanhan harmaaparran. Hän löysi sieltä miehen, joka söi kuninkaan nähden kokonaisen leivävuoren. Tyhmyri vaati prinsessaa puolisokseen kolmannen kerran, vaan kuningas keksi vielä yhden ehdon. Hän vaati nähdä laivan, joka kulkee sekä vedessä että maalla. Tyhmyri meni vielä kerran vanhan harmaaparran luokse. Ukko istui kannalla ja sanoi tyhmyrille, minä olen juonut ja syönyt sinun pyynnöstäsi. Ja minä annan sulle vielä laivankin, koska sinä olit minua kohtaan hyvä sydäminen. Sitten ukko antoi tyhmyrille laivan, joka kulki sekä vedessä että maalla. Sen nähtyään kuningas ei enää voinut kieltää tyhmyriä menemästä naimisiin prinsessan kanssa. Vietettiin häät ja kuninkaan kuultua tyhmyri peri valtakunnan ja eli siellä monet vuodet onnellisena puolisonsa kanssa. Eli tämä kirja taitaa olla tämmöisiä prinsessasatuja täynnänsä. Koska siinä näyttää tulevan seuraavaksi sammakkoprinssi tai jotakin tämmöistä. Ja sitten täältä löytyy lentävää matkalaukkua ja sitten mikäs tää oli? Tää on tää vanha kunnon kaalinpää tai oikeastaan se on joidenkin kirjojen mukaan se on porkkanainen. Sitten on hannua ja kerttua ja tosiaan toi saapasjalkakissa oli tossa ja mikäs tää on? Tää on. Toi on sammakkoprinssi. Bremenin kaupungin soittoniekat. Susia 7 kiliä. Mikä tää on? Tää on tittelituure ihan varmasti. Sitten on punahilkka tietystikin. Prinsessa ja herne. Mitä vielä? Urhea pikkuvaatturi. Toi on joku prinsessa juttu, tää ihan varmaan. Ketä on? Pikkusisarukset. Näyttäisi olla kanssa semmonen. Pöytä, joka osasi kattaa itsensä. Ruma ankanpoikani ja kaikennäköisiä muita. Tässä on aika paljon näitä. Eli jos siitä vähän lukee joka päivä tai joka toinenkin päivä, niin kyllä niitä vähäksi aika on. Ihanhan noita satukirjoja tuolla vaikka kuinka paljon. Niin kaikenlaisia muita. Tommosia, mitkä käy kyllä iltasaduiksikin, että sellaista. Iltasadut on mukavia, ja koska varsinkin kun niitä tosiaan on kuunnellut itsekin aina pienestä pitäen, nyt ei tietysti enää kukaan lue, että nyt täytyy lukea sitten itse tässä ohessa, mutta silloin joskus muinoin, kun niitä kuitenkin luettiin. Mä en ymmärrä sitä teoriaa ollenkaan, että miksi nykypäivänä ei lueta iltasatuja. Kellään ei ole aikaa lukea iltasatuja, että se on niinku semmoinen juttu, että vaan nukkumaan ja se on sitten niinku siinä. Vähän tylsää, koska kuitenkin on mielenkiintoista kuunnella jotakin tuommoista, vaikka tietää, että se ei ole totta. Mutta siitä huolimatta, miksipä ei. Kyllä, mutta ehkä siinäpä vähän pohdintaa tälle päivälle tuossa ton muodossa, ton kultahanhen, että just tämä vanha kunnon sanonta tulee niin kuin toteen, että hyvä antaa vähästään, mutta paha ei anna paljostakaan, että justiin noi pojat, jotka niillä oli kaikki hyvin ja sillä niin ne ei antanut mitään, mutta sitten se, jolla ei ollut mitään, niin se sitten tavallaan niin kuin se oli kaikkein niistä hyvä sydämisin ihminen. Mutta eikö se niin tavallaan meekki? Että se, kellä muutenkin on vähiten, niin se saattaa myös antaa eniten eteenpäin. Eikä se välttämättä tarvitse olla mitään semmoista niin kuin maallista juttua, vaan se voi olla ihan muunkinlaista. Että se voi olla henkistäkin juttua, mitä se niin kuin jakaa eteenpäin.
pitäisi kuunnella välillä niitä semmoisia ihmisiä, jotka on niitä vähän niin kuin, miten sen sanoisi, heikompiosaisia ihmisiä. Eikä niitä, keillä menee kaikkein loistavimmin, koska ne on niin, voi olla sillä tavalla turtuneita siihen, että niillä on kaikki niin hyvin, että ei ne halua jakaa mitään enää kenellekään eteenpäin. Ei sitten niin kuin, ei maallisia juttuja, niin kuin aineellista juttua, eikä sitä henkistäkään juttua. Eli useimmiten ne semmoiset, joilla on eniten sanottavaa, niin ne löytyy justiin sieltä puolta, kellä ei sitä aineellista juttua niin paljon olekaan. Mutta ne voi myös siitä vähästä aineellisestakin antaa helpommin eteenpäin kuin ne toiset siitä, kun vaikka niillä olisi kuinka paljon liikaa sitä. Näin se vaan menee, se homma. Mutta ei tehdä mitään profetioimista tästä nyt, eikä saarnaa siitä, että kuka on hyvä tai kuka on huono. Pitää miettiä itsekseen itsessään, että mitä voisi tehdä semmoista jonkun toisen hyväksi, mikä olisi niin kuin jollekin toiselle eduksi. Tai voiko ketään toista auttaa jossakin asiassa, jos se toinen jossain asiassa apua tarvitsee. Vaikka nyt oma naapurinsa, jos siellä asuu joku mummeli, että se tarvii apua vaikka kaupassa käyntiin, niin eiköhän sille kumminkin voi kerran viikossa kaupassa käydä kerran tai jotakin tämmöistä. Tai varsinkin maalla, niin käydä vaikka talvella lunta luomasta jotain tämmöistä. Että semmoista tehtiin ennen muinoin, mutta nykyisin se on niin harvinaista siinä mielessä, kun kaikilla on kiire, eikä kukaan jaksa semmoisia enää panostaakaan. Näin on, mutta ei tehdä mitään sen pitempää syvä analyysiä tuosta asiasta. Miettikää itseksenne, missä te voisitte olla toisille ihmisille avuksi. Hyvää yötä.